Herra on minun paimeneni. Ei minulta mitään puhtu. Viheriäisille niityille hän vie minut lepäämään. Virvoittavien vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttaa. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitsevuotavainen. Mitäs nyt? Isä lukee nyt vaan. Mitä te ajatte? Älkää nyt! On se nyt saatana, että minä omassa talossani saa omasta pullostani riippyä ottaa! Sisä, en minä mitään tuo. Onko kunnanlääkäri jo palannut? Mitenkäs tämä nyt maiden rouvalle ilmoitetaan? Minä menen sinne. Mutta olisin kyllä kiitollinen, jos minun ei tarvitsisi ihan ensimmäistä sanomaa viedä. Hyvä on. Minä soitan.